Joo, tervetuloa taas pitkästä aikaa. Nyt otetaan pikkusen pätkää tässä puuvaraston täydennyksestä. Tuolta takamailta otettu vähän puuta ja hyvä tuttu kaverin autolla niitä tähän tuodaan. Noin parikymmentä kiintokuutia. Hyvän näköistä koivua on. Kyllä passaa poltella myöhemmin. Vähän asetellaan tuossa vanhoja haapapölkkyjä aluspuiksi. Puu liikkuu kätevästi, kun on kunnon vehkeet. Kyllähän tämä Suomi on ihmeellinen maa pienessä mittakaavassaan puun ja metsien suhteen koko maailmaa maailmanlaajuisesti ajatellen. On valtavat puuvarannot ja puuteknologia, varmaankin maailman ykkösluokkaa ilman ensimmäistäkään ylisanaa. Metsäteollisuus on Suomessa vahva teollisuuden muoto. Ja edelleenkin polttopuulla lämmitetään paljon. Ja se vielä pitää pintansa vielä edullisuudessaan. Ja myöskin onhan se, jos ei muuta, niin myöskin nostalgista. Sähköenergia on hieno asia, mutta valitettavasti sähkönsiirtoyhtiöt ja verkkoyhtiöt ovat tulleet hulluksi sähkönsiirtojen ja perusmaksujen suhteen. Varmaan muutaman vuoden kuluttua täytyy siirtyä täysin omavaraiseksi ja irtautua niin sanotusta paikallisesta verkkoyhtiöstä. Tää miettiä, mikä on sitten sähkön tuottoon oma hyvä keino. Aurinkoenergiaa meillä jo on, mutta pimeinä talvikuukauksina siitä ei valitettavasti ole apua. Hienoa puuta on. Mutta tämä tässä. Puukuorma purkautuu ja homma pelaa, kun on kunnon vehkeet. Kiitoksia ja terveisiä kaverille Jannelle.